Jori Huukkonen, Syntherius, Juhana Karppanen, Saint Vacant, vähän kärsineet, mutta pidän, rakkautta, heittereitä, musaa, avara, en itselleni, talon punkku, ehkä jykevämpi leukauskiva. Mä en oo päättänyt mitään yli 10 vuotta. Mä luulen, että se on tällä hetkellä itse tehdyt falafelit. Musaa. Pahoin pelkää, että se on älypuhelin. Levyjä. Noin 10 senttimetriä halkaisijalta vihreä, eli kilpikonnani. Paljonkin varmaan suuri osa liittyy punaisiin päin kävelemistä. Mä haluaisin, että se olisi joku aikamatkustukseen liittyvä. Her. The legend. Eilen tekemäni ruoka ei onnistunut niin hyvin kuin mä olisin halunnut. Varmaan tuossa aamulla junassa You're Not Good Enough, Blood Orange. Varmaan tuosta kuunnellusta biisistä, koska mä en oikeesti muista sitä. Varmaan noi eurovaalihaastattelut, mitä oli netissä. Aika huono pastaa eilen. En sentään sen huonosti tekemäni pastan jälkeen. Siitä on ehkä muutama viikko. Varmaan hautajaisissa tossa keväällä. Aineksia tuorepastan tekemiseen eilen. Mun pitäisi syödä enemmän kahvia ja aamuisin, jos mä suostun haastateltavaksi. Koitan vältellä kumpaakin, mutta ehkä tehtävä kuitenkin. Ha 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 ha